Hyvä iltaa ja tervetuloa taas tänne seuraamaan tätä luentosarjaa, jota venäläisen kirjallisuuden seura järjestää yhteistyössä Helsingin yliopiston venäläisen kirjallisuuden oppiaineen ja Aleksanterin instituutin kanssa. Ja tänä iltana kuten tavallista meillä on kaksi puhujaa. Ensin professori Markku Kivinen, joka on juuri tuolta Aleksanterin instituutista. Hän on johtanut Aleksanterin instituuttia yli 20 vuotta. Ja Aleksanterin instituuttihan on siis Helsingin yliopiston alaisuudessa toimiva Venäjän ja Itä-Euroopan tutkimuslaitos. Lisäksi Markku Kivinen on Suomen Akatemian Venäjän tutkimuksen tutkimusyksikön johtaja. Koulutukseltaan tai tutkimusorientaatioltaan Markku Kivinen on sosiologi, joka on omassa tutkimuksessaan keskittynyt kolmeen teemaan. Valtaan, yhteiskunta, luokkiin ja kulttuurin rakenteisiin. Hän oli julkaissut myös kaksi romaania. Vuonna 2009 ilmestynyt Betonijumalia kuvaa nuoruutta Helsingin lähiössä, kun taas viime vuonna ilmestynyt Lähetin loppupeli on Suomen ja Venäjän suhteiden tulevaisuuden kuvaus. Olen ymmärtänyt oikein, että tämä teos on juuri hiljattain käynyt myös Venäjäksi. Sitä käännetään siis Saksan vastaan. Joo, pitemmittä puhetta luovuttaa puheenvuoron professori Kivisen. Alkusivuilla kertoo, että Stepan Trofimovic oli paineikas mies, että hänen painettiin Turgenjevin ja muiden jopa Herzenin rinnalla merkittävänä hahmona. Mutta sitten käy ilmi, että Stepan Trofimovic aika nopeasti kuitenkin katoaa. Ja Dostojevski luonnehti Stepan Trofimovicia sillä tavalla, että tai näin. Että, mutta Stepan Trofimovicin toiminta loppui alkuunsa. Sen katkaisi niin sanokseni yhteen sattuneiden asiakarjojen pyörä. Ja sitten sen jälkeen romaanin kertoja vielä jatkaa, että Stepan Trofimovic oli kovin huonossa siitä, että hän jahdettiin, että hän oli toisen ajattelija ja hän oli valvoton alaisena ja niin poispäin. Ja jos joku olisi sanonut Stepan Trofimovicille, ettei häntä ollut mikään vaara, hän ei olisi uskonut, vaan olisi loukkaantunut syvästi. Kuitenkin hän on mitä viisain ja lahjakkain mies, oikeastaan tiedemies, vaikka eihän tieteen alalla, liene saanut suuria aikaan, ei oikeastaan yhtään mitään. Mutta sellaistahan tiedemiehille, millä Venäjällä sattuu totuus. Olisitte jopa nähneet, kun Stepan Trofimovic klubilla
istahti korttipöydän ääreen koko hänen olemuksensa, uhosi. Kortit. Minä istun teidän kanssanne pelaamassa Jirrakashia. Onko tämä tehty yksissä tuumissa? Kuka tästä oikein vastaa? Kuka on lyönyt murskaksi minun virkaurani ja tehnyt siitä Jirrakashia? Menkään peli katoon koko Venäjän maa. Ja sitten hän löi ryhdikkäästi pöydään valtimansa herran. Mikälaisia mielikuvia tämä heistä herättää? Mulla tulee mieleen aika äskettäinen tilanne, jossa mä olin Jekaterinburgissa Venäjän sosiaalivankien konferenssissa, jossa ensimmäisenä esiintyjä oli sen korrespondent Korskov, joka piti esitelmän, josta mun vieressäni istuva sosiologi kuiskas mulle, että tämä menisi Helsingissä läpi edes proseminaarissa. Sellaistahan meillä tiedemiesten elämä Venäjällä on. Se oli tieteellinen konferenssi, se oli komeasti otsikoitu kansainvälinen sosiologikonferenssi, Venäjän kansainvälinen sosiologikonferenssi ja kansainvälistä osuutta siellä edusti Maailman sosiologiliiton puheenjohtaja, amerikkalainen, ja sitten ne kaksi suomalaiset. Venäläisi oli kyllä enemmän kuin kolme. Aika paljon itse asiassa, sosiologiakin on aika paljon. Mutta kaikki tämä tapahtuu siis jonkun verran aika Stepan Trofimovitsin jälkeen, itse asiassa 25 vuotta Neuvostoliiton hajoamisen. Eli kuka on Stepan Trofimovits? Tai kysytään toisinpäin, kuka meistä ei olisi Stepan Trofimovits? Mutta mulle tulee mieleen myös toinen muistikuva. Eräänä päivänä olin työhuoneeseen ilmastui semmoinen pikkasen hämillisen näköinen ja vakava nuorekko mies, joka ilmoitti, että minä aion tehdä väitöskirjan Matti Puolakan ajattelusta. Kuka tietää, kuka Matti Puolakka? Ei kovin moni. Matti Puolakka on Suomen muinaisten maalaisten suuri idoli, jolla edelleenkin näyttää olevansa pieni yhteisö. Hän ei ole itse edes maisteri, mutta tämä nuorempi mies oli tekemässä väitöskirjaa hänen ajattelustaan. Nämä molemmat esimerkit tai kuvat oikeastaan kertoo siitä, mistä Freewaissa on kysymys. Tätä voisi tietysti jatkaa pitemmällekin. Mutta tämä Rivaajat on aikamoinen romaani, koska se asettaa meille tämän tyyppisiä kysymyksiä. Mitä itse asiassa on tiede, uskonto, filosofia niin edelleen. Ja mä itse, kun mä nyt olen kuitenkin joutuvainen tieteenharjoittaja, niin mä olen tietysti lukenut monta kirjaa. On Petteri Jumalissa henkilö nimeltä Linkku, joka sanoi, että en ole koskaan lukenut yhtään kirjaa. Kun ei kiinnosta, niin ei kiinnosta. Joskus mä ajattelen, että kirjallisuuden puolella asia menee vähän päinvastoin, että varsinkin ajatus semmoisesta, että kun kirjoja luetaan, pitäisi lukea vain tekstilähtöisesti.
minusta kovin huono ajatus. Se on melkein tämän liikun ajatuksen kääntöpuoli. Meidän pitäisi itse asiassa kirjallisuuden kautta kuitenkin uskaltaa ajatella myös isoja asioita, todellisia kysymyksiä, mitä sille pitää kirjassa käsitellään. Ja kenties myös meidän ajan isoja kysymyksiä, isoja intellektuaalisia haasteita ja niin edelleen. Tietysti me ei nyt tarkoita sitä, että jos mä nyt kertoisin teille, että limppu oli todellisessa elämässä lönkkä, niin ei se kauhean paljon auttaisi tätä asiaa. Mä en tarkoita tämän tapaista asiaa, vaan mä tarkoitan jotain sellaista vaativampaa, että me oikeasti lukiessamme kirjallisuutta ikään kuin oikeasti otamme sen vakavasti ja mietimme sen tulkintoja ikään kuin läpikotaisin myöskin suhteessa ikään kuin elämän ja historian ja politiikan ja niin edelleen suurin kysymyksiin. Ja tässä mielessä tietysti venäläinen kirjallisuus on ollut suomalaisessa kirjallisuudessa läsnä. Ja on ainakin siinä tulkinnassa, mikä mulla on suomalaisessa kirjallisuudessa on hyvin voimakkaasti läsnä valtavan suurena taustavaikuttajana. Ne kaksi henkilöä, jotka mulla liittyy suomalaisen kirjallisuuden suureen kertomukseen tässä mielessä, josta mä aion hiukan tänään puhuakin, niin on Väinö Linna ja suomalainen realismi ja sitten toisaalta Georg Henrik von Wright, merkittävin suomalainen filosofi, joka 50-luvulla julkaisi ruotsiksi tämän ajatus- ja julistuskirjan, joka sitten ilmestyi 61 myöskin suomen kielellä. Ja mitä Linnaan tulee, niin Linnahan oli erittäin voimakkaasti siis sekä Dostojevskin että Tolstoin vuorovaikutuksen alainen. Ja Linna itsehän on käsitellyt tätä omissa itsereflektioissaan, että hän on muun muassa todennut sen, että musta rakkaus hän alkaa ihan samalla, melkein samalla lauseella kuin Rikos ja rangaistus. Siihen aikaan Linna oli tosiaan voimakkaasti Dostojevskin vaikutuksen alaisena. Ja tämähän on hyvin, musta rakkaus on hyvin tämmöinen demoninen kirja. Tietysti sen teema on tietysti ikuinen, suuri maailmankirjallisuuden teema. Otelosta Dostojevskiin ja Proustiin suuret kirjailijat on käsitelleet mustasukkaisuuden teemaa. Linnan versio ei ehkä ole ihan näitä kaikkein suurimpia verran, mutta musta rakkaus on kuitenkin Linnan ensimmäinen suuri kirja, merkittävä kirja ja ehjä kirja. Tietysti Stepan Trofimovitskin ymmärtää mustasukkaisuuden päälle. Kun Barbara Petrovna rupeaa naittamaan Daasalle Stepan Trofimovitsia, niin Stepan Trofimovits toteaa, että hän on loukkaantunut siitä, että minä suostun. Hän olisi loukkaantunut, jos minä olisin kieltäytynyt, mutta vielä enemmän hän olisi loukkaantunut, tai hän loukkaantunut, kun minä suostun. Tietysti tämä kosintaoperaatio kaiken kaikkiaan on varsin huvittava ja Barbara Petrovnan ja Stepan Trofimovitsin suhde on loistava esimerkki siitä, minkälainen suuri humoristi myöskin Dostojevskin on. Että aina kun Stepan Trofimovits intoutuu puhumaan jotain oikein korkeatasoista, niin sitten Barbara Petrovna puuttuu puheeseen ja sanoi esimerkiksi, punainen solmio. Miten naurettavaa? Miksi te olette pukeutuneet punaiseen solmioon? Ja sitten Trofimovits olisi parannut. Pasman menee ihan sekas. Mutta Väinö Linna oli myös mennä sekas.
tänne linna ajautuu aikamoiseen kriisiin. Hän on käsitellyt sitä monen kertaan itse asiassa jälkeenpäin, nimittäin sitä tämmöisen messiaskriisiksi. Ja siinähän tullaan aika lailla niin tämmöisen dostojevskilaisen kysymyksen, että hän kehittelee romaania, joka nimen Messias, ja on sitä mieltä, että kaikki ihmiset johtaa ajatuksensa jostakin semmoisesta pimeästä aukotremissistä, jota ne ei pysty perustelemaan. Ja sitten yhtäkkiä linna huomaa, että tässä alkaa heidän oman perustansa hoitua. Eipä tässä olekaan elämällä niin varmaa perustaa. Ja hän hätääntyy aika lailla sitä itse asiassa, että lähtee muistaakseni junalla tapaamaan jotain psykiatria. Nyt on asiat aika huonosti, että nyt alkaa hommia painokkeella. Junassa sitten hän niin ponnistaa itsensä tämän puoleisen maailmaan, että minkä takia hän tonkii ihmiset sisäistä maailmaa loputtomasti. Miksi hän ei tarttu kaikkeen siihen ulkoiseen todellisuuteen, siihen, mikä hänen ympärillään on, muihin ihmisiin, ihmisten elämään, historiaan, politiikkaan, kaikkeen siihen, mikä on havaittavissa ja todettavissa. Ja hän myöhemmin kuvaa tätä sillä tavalla, että tässä vaiheessa minun tuotannossani Dostojevskin syrjäänti toistuu. Ja tietenkin Riina vapautuu sitten kyllä niin kuin kirjallisista esikuvistaan. Hän sanoi myöskin, että tuntemattomassa sotilaassa sitten ei enää oikein ole. Hän niin kuin heittäytyy oikein yhteiskuntaa ja menee kuoroa laulamaan ja painelee niin kuin lumihankkiin niin kuin tarpomaan ja yrittää kaikki keinoin päästä kiinni todelliseen maailmaan sieltä Dostojevskin todellisuudesta. Ja siitä sitten alkaakin tuntemattoman sotilaan rakentaminen ja tuntemattomassa sotilaassa oikeastaan ei enää, no varmasti siinä on sota- ja rauhataustalla, mutta rakenteellisesti niin siinähän on itse asiassa kysymys seitsemästä veljeksestä. Seitsemän veljeksen rakennehan siellä on taustalla, siis monta veljestä puhumassa tämmöisessä niin kuin ryhmämaailmassa vahvasti niin kuin tietysti mielessä kiinni sosiaalisessa todellisuudessa, vaikka sodan todellisuus on äärimmäisen absurdisin. Alex Mattson, joka on keskeinen välittäjä suomalaisen kirjallisuuteen niinä vuosina venäläisestä kirjallisuudesta ja ylipäätään kirjallisuuden teoriasta, niin hän julkaisi sellaisen teoksen, jonka nimi oli Kaksi mestaria, jossa hän käsittelee toisaalta sotaa ja rauhaa ja toisaalta Karamazovin veljeksiä ja kehittelee omaa muototeoriaansa romaanista, joka sitten Linna myöskin mitä suurimmassa määrin ainakin pyrkii omaksumaan siinä määrin, kun hän pystyy sitä ymmärtämään, mitä Mazovin ylipäätään ajaa takaa. Mutta sitten kun Pohjankäynti on ilmestynyt, niin sitten Mattsoni on jo niin otettu Linnan tuotannosta, että hän sanoi, että itse asiassa Väinö Linna on suurempi kirjailija kuin Tolstoi. Se on aika monen lausuntoista. Mutta meidän kannattaa suhtautua siihen aika maltillisesti. Mulla oli itselleni sellainen tilaisuus, että mä olin muutama vuosi sitten Jasna ja Pavianassa puhumassa semmoisessa tilaisuudessa, jossa oli venäläisen kirjallisuuden tutkijoita ja kääntäjiä, että veti semmoinen Selman siirreminen meksikolainen. Mä puhuin siellä juuri niin kuin Tolstoin vaikutuksesta suomalaiseen ajatteluun ja myös von Wrightista. Ja vähän näistä teemoista, mitä mä tänäänkin tässä Stepan Trofimovicin yhteydessä en käsitellä. Ja jälkeenpäin siitä
laati raportin turkkilainen venäläisen kirjallisuuden kääntäjä. Se saattaa olla vieläkin netistä löydettävissä, mutta se kannattaa ehkä kuitenkin aika nopeasti lukaista läpi, koska siinä menee sekaisin, on rikki ja väärä rinna. Kaikki ajatuskuviot on sekaisin. Kumpakaan ei tunneta, kumpakaan ajatuksista ei saa mitään tolkua. Pieni maa on pieni maa. Meillä voi olla isoja kirjailijoita, mutta pieni maa on pieni maa. Mutta sehän ei tarkoita sitä, ettei väärä rinna olisi meille suurkirjailijoita, ettei suomalainen kirjallisuus olisi merkittävä. Mutta se on merkittävää meille ja meidän on sitä vaadittavaa. Tolstoi Dostojevskiin törmää joka paikassa. Ei vain Meksikossa ja Turkissa, vaan myös Japanissa, Kiinassa, missä tahansa. Kantti sanoo olevansa Tolstoin oppilas. Eli, mutta meillä on aikamoinen sarka tässä, koska kukaan muu ei näitä meidän suuruuksia tiedä. Meidän on sitä yritettä. Mutta samanaikaisesti meidän on tietysti uskallettava myös käydä dialogia näiden suurten maailmankirjallisuuden hahmojen kanssa. Ja von Wrightin esse on esimerkki siitä, että hän todella yrittää. Ja tässä nyt ei ole, siis von Wrightin ajattelussa ei ole kysymys kirjallisuuden tutkimuksesta, vaan nimenomaan siitä, että hän kirjoittaa sillä tavalla, että hän kysyy ikään kuin, että onko Dostojevski filosofi. Ja sitä vastaa, että eihän Dostojevski ole mikään akateeminen filosofi systemaattisen ajattelun mielessä, mutta jos ajatellaan, että yritetään filosofian tai tieteen tai taiteen keinoin selvittää ihmisen asemaa olevaisessa, niin Dostojevski ehdottomasti on suuri filosofi, jota ei kukaan voi olettaa. Ja mä yritän nyt sanoa jotain siitä, miksi mulle yhteiskuntatieteilijä Dostojevski on ollut tärkeä. Tärkeä kirjailija, ehdottomasti yksi tärkeimmistä ja vaikuttavimmista. Ja erityisesti nyt tämä Riivaajat, sen takia, että Riivaajat nostaa esiin sellaisia kysymyksiä, jotka on ehdottomasti suuria yhteiskunnallisia kysymyksiä. Ja tämä tietysti liittyy siihen, että se mitä Riivaajat käsittelee on tällaiset yhteiskunnalliset liikkeet ja virtaukset ja erityisesti radikaalit yhteiskunnalliset liikkeet. Riivaajien mottohan on aika raju, se tulee siis Raamatusta, jossa Jeesus ajaa riivaajat pois riivatusta miehestä ja ajaa ne sikoihin ja sieltä juoksee muistaakseni jalaskalmiolta. Tämä on tietysti tulkinta yhteiskunnallisesta liikkeestä, joka joutuu hapoteille, joka tarkkaa käsistä. Sen takia minulla on tuolla tuo bolshevikkien pyhää. Se liittyy juuri näihin teemoihin. Mutta niin kuin tiedetään, Riivaajien juoni liittyy konkreettisiin tapahtumiin. Siis Petrovskin korkeakouluopiskelija Ivanov, joka kirjassaan Chato, tapetaan, koska hän pettää valvonnuksen sen salaisuutta. Murhaaja reaalisessa elämässä on venäläinen vallankumouksellinen tai anarkistinen Chaya, joka on kirjassa nuorempi perhoveenstiin, itse asiassa
No, tämä ei sinänsä ole olennaista tässä. Tämä on vähän samanlainen tieto kuin se, että onko linkku löykkä. Siis se ei ole tässä nyt se olennainen kysymys, mutta olennainen kysymys on se, että mikä on tässä se yleispäätelö ja mikä tekee tästä niin erityisen. Trotski on joskus puhunut yhteiskuntatieteiden kuivasta hiekasta. Ja mä ajattelen sitä Sven-korrespondenttia siellä sosiaalikonferenssissa, niin on aika vaikea väittää vastaan. Mutta sen takana on itse asiassa venäläisen yhteiskuntatieteen tragedia, siis se, että yhteiskuntatiedettä ei saanut vapaasti harjoittaa. Yhteiskuntatiede alistettiin filosofialle sille, että oli jo valmis maailman selitys. Ja empiirinen yhteiskuntatiede ei oikein istunut siihen. Nämä on tällaisia Stepan Trofimovits tarinoita, monet niistä, jotka ainakin sosiologina niin kuin vuosien mittaan tuolla Venäjän maalla olen kohdannut, mutta yksi huvittavimmista liittyy siihen, että kun suomalaiset sosiologit ensimmäistä kertaa meni Venäjälle. Mä en ollut vielä siinä kertaa, että jos mä voin kertoa se lopunkin tarina, jos aikaa jää loppupuolella, mutta se alkaa siitä, että venäläiset esittää, että nyt yhteiskunta homogenisoituu. Sitten piirretään sellainen suoraviivainen käyrä. Tässä yhteiskunta homogenisoituu tällä lailla kuin lineaarisesti. Sitten siinä on keskellä pieni hyppy. Suomalaiset sosiologit innokkaan keskustelijoina niin viittaa sitä kysymystä. Mikä on tuo hyppy? Ja venäläiset vetäytyy päänsä aikaan keskenään pohtimaan sitä viimman tosti, kunnes siitä ilmoitetaan tulossa. Se on piirretty väärin. Empiirinen todellisuus ei saanut uhata sitä maailmaa, joka siinä tietomaailmassa oli filosofisesti jo määritelty. Oli selvää, että yhteiskunta oli menossa kohti kommunismia ja se tarkoitti sitä, että yhteiskunnan eriarvoisuus oli vähenemässä ja yhteiskunta homogenisoitumassa lineaarisesti. Tästä on paljon muitakin tarinoita ja paljon traagisempiakin tarinoita, ilmiantoineen esimerkiksi. Juri Levarasta tehtiin ilmianto 60-luvulla. Meillä on yksi väitöskirjatekijä, jolla on hallussaan se ilmianto. Se on aika hurjaa menoa siis. Siinä nimenomaan esitetään, että Levara on vääräoppinen ja hänet täytyy puhdistaa. Eli sitten tavaa. Ja juuri Levanan siis, josta tuota Levanan-instituutti, joka nykyisin syntyy meidän usein. Mutta palatakseni taas Dostojevskiin. Von Wright sanoo, että Tolstoi on itse asiassa täysin eurooppalainen, täysin ymmärrettävä. Sen sijaan Dostojevski on outo hiippari eurooppalaisille, vaikeasti käsitettävä, mutta samanaikaisesti hän vertaa siis Dostojevskia sellaisiin ajattelijoihin kuin Kierkegaard ja Nietzsche, jotka on tavallaan eurooppalaisen tradition ulkopuolisia ja sitten kuitenkin jollain tavalla hänen mukaansa ne on ihmisiä, jotka kirjoittaa enemmänkin Euroopan tulevaisuudesta kuin menneisyydestä. Tolstoi ammentaa menneisyydestä siinä mielessä, että kaikki hänen intellektuaaliset kamppailunsa liittyy itse asiassa hyvin voimakkaasti valistuksen perinteeseen ja yritykseen. Että hän on hyvin lähellä sellaisia ajattelijoita kuin Voltaire. Ja Tolstoi tietysti vaikuttaa myöskin Schopenhauer, joka on juuri silloin kovasti tapetilla, kun sota ja rauhaa kirjoitetaan. Mutta Dostojevski on outo. Dostojevski ei pysty sijoittamaan. Samanaikaisesti Dostojevski näyttää hyvin perustavalla laatuisella tavalla profeetalliselta.
Ja oikeastaan se profeetallisuus liittyy aika paljon myöskin siihen, että hän tulkitsee, että vallankumoukset liikkeet on pohjimmiltaan uskonnollisia. Eli vallankumouksen liike on itse asiassa uskonnollinen liike, joka ajaa ikään kuin kohti jonkunlaista absurdia ääripistettä. Siitä tämä riivaajien termi tulee. Siitä tulee se pakko puhdistaa se shatan. Ja jos me ajatellaan Neuvostoliiton historiaa, siis puhdistusten osuutta Neuvostoliiton historiassa, niin sehän on karmea. Riivaajissa on myös henkilöpalveluita tulee ensimmäiseen kertaan ihan eksplisiittisesti, siis ratkaisuja tavallaan palkomuksia se liikkeen ongelmiin. Siitä tulee Dostojevskin profeetan maine myöskin, että hän siis käsittelee jotain sellaista, jota ei vielä ole, mutta joka sitten, kun me tiedämme, tulee. Riivaajat on täynnä hurjia hahmoja. Siellä on Kirilo, joka koko ajan kamppailee kuoleman kanssa, haluaa pudottaa kiven omaan päähänsä. Ottaakseen voiton kuolemasta. Hänhän ottaa lopulta tästä saatujen munastakin vastuun, kun hän tappaa itsensä. Eli hän on yksi näistä radikaaleista hahmoista, joka työskentelee näiden suurten filosofisten kysymysten kanssa. Tämä samanlainen hahmo muuten vilahtaa viimeisessä Säilöstinnassa, siis Rosa Vixomin romaanissa on samanlainen sivuhahmo, joka myöskin on sitä mieltä, että aina todellinen filosofinen ongelma on itsemurhan ongelma. Nämä intertekstuaalisuudet elää, ja tietysti nämä suuret filosofiset ongelmatkin elää. Siellä on myöskin Chicago, joka on sitä mieltä, että jos vallankumous tehdään, niin se kyllä johtaa siihen, että koko maailman täytyy panna mulle malliin ja 90% ihmisistä kärsii, mutta 10% elää hyvin ja kantaa tulevaisuutta mukanaan. Ja kaikki pitää lopuksi polttaa poroksi ennen kuin mitään todellista saadaan aikaiseksi. Se, minkä takia minulla on täällä tämä Boswickin pyhä, niin se liittyy oikeastaan siihen, että mun oman sosiologisen tutkimuksen yksi keskeinen innoittaja on tämmöinen samanlainen ajatus, että todella bolshevismi oli uskonnollinen liike, mutta se, mitä sosiologia parhaimmillaan oikeasti voi tuoda esiin, on se, että meidän ei tarvitse jäädä tähän havaintoon. On Rick jää siihen. Hän yhdessä alaliitteessä toteaa, varmaan keskusteltu ajankuun sosiologin kanssa, että pyhän ja maallisen tematiikka on sellainen, jota ei tässä käsittää. Mutta se voisi olla sellainen, jota käsittää, että asiaa voisi avata. Mä olen sen sitten yrittänyt tehdä tuossa bolshevismin tulkinnassa, niin se on siinä mielessä aika dostojevskiläinen, että siinä on todella se lähtökohta, että bolshevismi on tietyssä mielessä uskonnollista liikettä ja että sen perustava rakenteellinen piirre on itse asiassa se, että siinä venäläisen kulttuurin kaatiojakoon jakautuneisuus, josta Jyri Lokman on paljon kirjoittanut, joka on ortodoksiassa, joka on dekabrismissa, joka on myös bolshevismissa. Maailman jakaminen jyrkästi niin moderniin ja menneeseen. Sen maailmaan, joka on tuonut häviämään, ja siihen maailmaan, koska tuollaiselta rakentaa. Se on jyrkästi kahtia jakaantunut koko venäläisessä kulttuurissa. Ja sitten tavallaan se koko se kuvio, jolla meidän selittää, miksi Neuvostoliitto tulee niin traagiseksi kuin se on se, että todellisuus ei kuitenkaan ole tällä kohdalla ikään kuin hallittavissa. Se on ihan todellinen ilmiö. Eli itse asiassa, jos me halutaan ymmärtää neuvostoyhteiskuntaa, niin meidän täytyy ymmärtää, että siinä saavutettiin paljon sellaista, mitä yritettiinkin saada. Saavutettiin maailman suurin tiedemaailmassa.
yhteiskuntateollista kaupungista, siitä tuli valtava suurvalta, toinen supervalta ja niin edelleen. Ihmiset oppi lukemaan ja osa oppi elämässä ensimmäistä kertaa neuvosta-aikana käyttämään syrkkukuppia tai nenälinnaa tai ylipäätään toimimaan minkäänlaisissa uusissa organisaatioissa. Mutta samanaikaisesti siellä taustalla oli tämmöinen karmea sikaristinen elementti, eli se, että maailma ei oikeasti ollut näillä eväillä selitettävissä. Ja tieteellisen maailmankuvan kääntöpuolella tulee täydellinen todellisuuden demonisointi. Se koko projekti ajaa koko ajan takaa niitä omia shaattoveita, omia demoneitaan, joilla on erilaiset nimet. Ensin on imperialistit ja porvarit, sitten myöhemmin on trotskilaisia, bolarinilaisia, teollisuuspuolueita, titolaisia, maalaisia nimillä. Sigarionismi ei ole tietoinen, se ei ole tietoista tekemistä, mutta se on ei tarkoitettu tulos siitä, että maailmankuva tietysti. Eli Neuvostoliiton tragedia on siinä, että se on tietysti mielessä kaksitasoinen yhteiskunta. Mä näytän ihan nopeasti. Mä käyn läpi tätä koko juttua, mutta näytän tämän. Tuossa keskellä olevassa kahdeksan kolmiossa on se, mitä Neuvostoliitto esitti olevansa, jota se myös oikeasti oli, joka varhain se oli rakennettu. Mutta sitten tämä ulompi kehä on kaikki se, mikä muodostuu tabuiksi, asioissa, joita ei voi käsitellä enää. Eli siellä on niin kuin kahtalainen todellisuus ja suurin osa neuvostokirjallisuudesta on mielestäni myös ymmärrettävissä sitä kautta, että se on nimenomaan työskentelee koko ajan tätä kahtalaisuuden kanssa. Meidän modernisaatioprojektin suuri haaste on oikeastaan ollut se, että mitä tapahtuu, kun tämä hajoaa. Siis siinä tapahtuu tämmöinen, anteeksi, tämä on huono tämä mun englanninkielinen kaula tässä, mutta mitä tapahtuu perestroikassa on se, että itse asiassa Gorbatšov haluaa palata siihen puhtaaseen projektiin. Se haluaa puhdistaa sieltä pois kolmotteita tekevät tulokset. Mutta se, mitä tapahtuu, ei tarkoitetusti onkin, että vanha Venäjä, joka kuvitellaan, että se on kadonnut, se yhtäkkiä pullahtaa sieltä esiin. Sieltä kun on, nythän me nähdään jo, että siellä on valtava uskonnon uudelleen tuleminen, uudelleen saari on kanonisoitu ja niin edelleen. Ja köyhyys, kaikki tämä kaoottisuus, kaikki se tulee uudelleen menee. Maailma ei ollutkaan niin yksinkertaisesti muuten taas. Ja mä väitän, että tämä ei ole niin kuin yhteiskuntatieteen kuivaa hiekkaa, vaan tämä osoittaa sen, että jos me uskalletaan lähetellä isoja kysymyksiä yhteiskunnassa, niin me saatetaan oppia ymmärtämään historiasta jotakin. Von Wittgen kuvaa Dostojevskin historiankäsitystä sillä tavalla, että se on tämmöistä niin kuin hysteeristä dialektiikkaa, jossa ihmiset menee niin kuin hurjalla vauhdilla historiallinen eteenpäin, mutta se on koko ajan täynnä niin kuin ei-tarkoitettua äärimmäistä, semmoista, joka katoaa ikään kuin käsistä. No nyt tietysti kaiken tämän jälkeen voi kysyä, että mitä jää? Onko meidän mahdollista oppia historiasta jotakin? Jos sosialismista on jotain jäljellä, niin se on ehkä esiintyä aika lailla utoppisena oppina tällä hetkellä. Kun marxismin aikana sanottiin, että sosialismin tie utopiasta tieteeksi, niin nykyisin
nykyisin yleensä se esiintyy tämmöisenä joko erillisinä periaatteena, niin kuin on Chomskylla, tai jonkinlaisena konkreettisen utopian haaveena. Kun esimerkiksi on vanhalla amerikkalaiskollegalla, eli Kuri Raitilla, joka on konkreettisten utopioiden projekti. Monet vasemmistolaiset yrittävät kuitata tätä asiaa helposti, esimerkiksi puhumalla kapitalismin sijaan uusliberalismista. Mä pelkään, että se on vähän liian helppo demoni vastustaa. Se on liian helppo. Pelkään, että uusliberalismin vastustajista tulee näitä Matti Puolakan palvelijaa. Se ei tarkoita, ettei nämä suuret kysymykset oikeudenmukaisuudesta ja muista tällaisista olisi todellisia, mutta niihin ei ole mitään yksinkertaisesti eikä helppoa. Ei ole sellaista immanenttia ratkaisua, että vallankumous ratkaisee kaiken. Mutta Venäjä, mitä me Venäjästä, Venäjän toinen komponentti, jota Dostojevski paljon käsittelee, on nationalismi. Dostojevskihän on tietyssä mielessä slavofiili tai panslavisti, mutta hän on myöskin erittäin kriittinen siihen nähden. Se, mikä nykyisellä Venäjällä on valtavirta, on sitten nimenomaan tämä puoli. Eli se sosiaalismi on sitten korvattu tällä nationalismilla. Oli itse asiassa toisessakin tapaamisessa viime vuonna Kasarissa, Venäjän politiikatutkijoiden konferenssissa, jossa Venäjän politiikatutkijat lähes yksimielisesti oli sitä mieltä, että Venäjä on oma sivilisaationsa ja että kaikki venäläisen yhteiskunnan pääpiirteet selittyy tästä käsin. Ja tämä tietysti tuntuu aika hurjalta. Hurjalta, siis sillä tavalla, että vaikka ne oli aikaisemmin selittäneet kaikki luokkaristiriidoilla ja taloudella ja niin edelleen, nyt kaikki selittyy sillä, että meillä on oma ortodoksi kulttuuri, joka asettuu länttä vastaan. Aika outoa. Mutta annetaan vielä Stepan Trofimovitsille viimeinen sana, koska itse asiassa Dostojevskikin antaa Stepan Trofimovitsille viimeisen sanan. Ensin von Wright kirjoittaa itse sosialismista näin, että univormu ihminen, joka nauttii kunniattomuuden etuoikeutta ja häpeää korkeampia vaistoja, käsittää tuskin enää sosialistista unelmaa abstraktisen ihmisrakkauden tulapuolisesta valtakunnasta. Hän tarvitsee kouraan tuntuvampia valvonnan kohteita ja voimakkaampia välikappaleita tarvitaan, että hänet voisi kiihottaa toimimaan. Sosialismi on voittanut vanhat yhteiskunnan voimat, mutta se on itse lopulta tullut voimattomaksi ja vesittynyt. Valkokouksellisella on kuitenkin vielä yksi ideologinen keino käyttämättä. Viimeinen, se on johtajan myytti. Oleellista on myytti, mutta Piotr Verhovenski, siis Stepan Trofimovitsin poika, ekstaattisessa luuliossa. Myytti johtajasta, joka tulee tuomaan uutta ja oikeudenmukaista lakia, joka ensin pysyy piilossa, näyttää sitten vihityille ja lopulta esiintyy kansalle, jota palvotaan kuin uutta Jumalaa. Triumfiraattoria, sosiaalistisen vallankumouksen viimeistä suurinta sankaria, Dostojevski kutsuu nimellä Ivan Tsarevits. Tänään Venäjästä kutsutaan nimenomaan Vladimir Vladimirovich. Mutta Stepan Trofimovits sanoo näin. Se on alastominta, typerintä, lyhytjärkisintä tyhmyyttä, tyhmyyttä puhtaimmassa vuodossaan, ikään kuin yksinkertaisena kemiallisena aineena. Jos tuo kaikki olisi ollut hiukankaan älykkäämpää, niin jokainen olisi heti huomannut tämän tyhmyyden koko vaiheessa. Mutta nyt kaikki jää tyrmistyneen odottamaan.
Kukaan ei usko, että kaikki tämä olisi niin alkuperäisen tyyppi. On mahdotonta, ettei siinä olisi jotakin muuta takana, ei sanoa. Jokainen etsii siinä salattua tarkoitusta, salaisuutta, tahtoo lukea rivien välistä, että vaikutus on saavutettu. Voi koskaan tyypyn se ei ole saavuttanut niin juurallista palkkaa, vaikka se usein olisi ansainnut sen. Sillä sivun ennen sanottuna tyhmyys on yhtä hyödyllistä ihmiskunnalle kuin korkein verous. Stepan Trofimovits ei sittenkään ollut mitään mies. Eikä historia ole päättynyt. Eli tänä aamuna toisesta instituutissa senaattori Pusko Venäjän ylähuoneesta, joka sanoi, että kun kylmästä päättyy, amerikkalaiset voi että historia on päättynyt, ei historia koskaan päättynyt. Dostojevski meidänkin jatkuu, mutta se myös peluttaa meillä ihan oikeasti miettimään myös todellisuutta. Kirjallisuuden kautta ja kirjallisuuden avulla, mutta myös todellisuutta. Muuten me langitaan aina uusien tyyppiöksi. Markku, ja kuten täällä tapana on ollut, nyt tulee toinen esitys ja kysymykset sitten molemmille illan esiintyjille sen jälkeen. Eli toisena esiintyjänä meillä on tänä iltana dosentti Tintti Klapuri, joka toimii tällä hetkellä Helsingin yliopiston venäläisen kirjallisuuden lehtorina. Tintin viime vuonna julkistettu väitöskirja käsitteli modernia ajallisuutta Tšehovin tuotannossa. Jos mä olen oikein ymmärtänyt, se on ensimmäinen Suomessa tehty Tšehovin käsittelevä väitöskirja. Ei aivan, mulla on jännissä myös väitöskirja Tšehovista. Ai niin, se on. Mutta joka tapauksessa, ja parhaillaan Tintti tutkii venäläisen modernismin suomen ruotsalaista käännöshistoriaa, ja tätä aihetta sivuaa ilmeisesti hänen illan esitelmänsä, joka ottaisi olla Södergran ja Severianin tai sitten päinvastoin. Ai niin, Pitti on myös suunnistuksen maisteri ja tullut tänne suoraan Tukholmasta suunnistuskilpailuun, jossa hän voitokkaasti edusti Paimion parantolaa tai jotain vastaan. Kiitos esittelystä, Matti. Joo. Mun aiheenani tänään on tosiaan venäläisen kirjallisuuden suomalainen käännöshistoria. Ja mä erityisesti keskityn Edith Södergranin ja Igor Severianin suhteeseen. Sivua vähän myös muuta käännöshistoriaa siinä sivussa. Venäläisellä modernismilla ja varsinkin venäläisellä avantgardikirjallisuudella on kiehtova suomalainen käännöshistoria, jota tarkastelemalla paljastuu monenmoista muutakin 20-luvun suomalaisista kirjallisuuspiireistä. Tässä suhteessa aivan erityisen kiinnostavaksi tutkimuskohteeksi on osoittautunut 20-luvun Suomen ruotsalainen käännöstoiminta, sillä Suomessa ilmestyneet venäläisen avantgarden ruotsinnokset ovat huomattavan varhaisia verrattuna samanaikaisiin suomennoksiin. Myös ruotsinnosten määrä on läpi 20-luvun aivan eri luokkaa kuin suomennosten määrä. Ja nämä Suomessa 20-luvulla tehdyt ruotsinnokset on varhaisia myös verrattuna Ruotsissa tehtyihin venäläisen modernistisen ja avantgardikirjallisuuden käännöksiin. Ja itse asiassa juuri näitä Suomessa 20-luvulla tehtyjä ruotsinnoksia käytettiin vielä sodan jälkeen myös Ruotsissa tehtyissä käännösantologioissa, mikä kertoo siitä, että olivat tosiaan aika varhaisia.
Suomalaisen modernismin tiivit yhteydet eurooppalaisiin virtauksiin ovat olleet jo pitkään tunnettuja, mutta sen sijaan suhteita venäläiseen modernismiin on tutkittu vähemmän. Suomessa tehtyjen ruotsinosten varhaisuus kertoo siitä, että Suomen ruotsalaisissa piireissä tunnettiin paitsi eurooppalaista, myös venäläistä kirjallisuutta hyvin ja oltiin kiinnostuneita siitä, mitä rajan toisella puolella tapahtuu. Ruotsinkielisissä piireissä suhtauduttiin ylipäänsä Venäjään huomattavasti liberaalimmin kuin suomenkielisellä puolella, jolla kansallismieliset ja venäjävastaiset aatteet saivat jalansijaa erityisesti Suomen itsenäistymisen jälkeen. Suomenruotsalaisten käännösten varhaisuus selittyy osin monikulttuurisella ympäristöllä. Monet ruotsinkieliset modernistit olivat kotoisin Karjalan kannakselta ja hallitsivat myös venäjän kielen. Esimerkiksi kuvataiteilija Ina Wersäng-Oliander, joka kunnostautui myös Sergei Jesenin kääntäjänä, kasvoi ja kouluttautui Pietarissa, Saksassa ja Saksojen sielossa. Wersäng on tuolla ylhäällä toisena oikealta. Runoja, kirjailija ja kirjallisuusteoreettisia tekstejä kirjoittanut Henry Farland, joka on tuolla vasemmalla, taas oli syntyisin Viipurista ja puhui ensimmäisenä kielinään saksaa ja venäjää. Myös esimerkiksi säveltäjä Ernst Pinkoon, joka kirjoitti sekä modernisti Eti Ultraan että Tulenkantajat-albumiin, oli äitinsä puolelta Viipurin seisemanneja ja suoritti musiikkiopintonsa Pietarissa. Seiseman on tuolla ylhäällä isossa kuvassa tuntemattoman naishenkilön seurassa. Ja sitten tietysti Edith Södergran, joka on tässä keskellä aivan nuorena koulutyttönä, oli kannakselta, oli käynyt koulunsa Pietarissa ja hallitsi hyvin venäjää. Modernistipiireihin lukeutui myös runoilija, kirjailija ja kääntäjänäkin merkittävä Jarl Hemmer, joka tosin ei ollut kotoisin kannakselta, vaan oppi venäjän täällä Helsingin yliopistossa venäjän kielen ja kirjallisuuden oppiaineessa, josta valmistui maisteriksi. Mutta hänkin kuului modernisteihin. Hemmer tuolla oikealla ylhäällä. Sitten taas keskeisistä suomenkielisistä modernisteista 30-luvulla, varsinkin 20-luvulla, niin Venäjä osasi lähinnä kannaksella kasvanut Olavi Paavolainen, joka on tuo kaunis mies tuolla alhaalla oikealla. Mutta hänkin osasi Venäjää vain auttavasti. Myös suomenruotsalaisten kirjallisuuskirjan yhteydet Helsingissä sotien välisenä aikana kukoistaneeseen emigranttikulttuuriin, siis venäläiseen emigranttikulttuuriin, olivat ruotsinkielisellä puolella tiiviimmät kuin suomenkielisellä. 20-luvun alun Helsingissä toimi hetken aikaa jopa suomenruotsalainen pienkustantamo Biblion, joka julkaisi yhteistyössä emigranttien kanssa venäjänkielistä kirjallisuutta, kuten esimerkiksi Leonid Andreevia, ja käännätti suomalaista ja ruotsalaista kirjallisuutta venäjäksi. Kaikki tämä kertoo siitä, että yhteydet olivat suhteellisen eläväiset. No kuitenkaan kosmopoliitti ilmapiiri ei millään muotoa ole ainoa näitä varhaisia ruotsinnoksia selittävä tekijä, sillä suurimman osan juuri näistä venäläisen avantgarden varhaisista käännöksistä teki juutalaisvihamielisyydestään, svekomaanitestaan ja ylipäätään kaikenlaisista äärikonservatiivisista mielipiteistään tunnettu Rafael Lindqvist. Oululaissyntyinen Lindqvist oli käänteenä suorastaan hämmentävän tuottelias. Uransa aikana hän ruotsisi yli 800 runoa tai pidempää runoelmaa, alkaen kansanrunoudesta ja päättyen tosiaan aikansa radikaaleimpaan avantgarde-runouteen. Lindqvist oli myös tiheimmin julkaistu venäläisen runouden kääntäjä koko Pohjoismaissa 1900-luvun ensimmäisellä puoliskolla, ja Ruotsissa hänen käännöksiään julkaistiin sitten vielä toisen maailmansodan jälkeen, eli käännösantologioissa. No, tämä Lindqvistin käännösantologia Songeri Svart och Rött, joka ilmestyi vuonna 1924,
on Pohjoismaissa mittakaavassa aivan poikkeuksellinen. Se on erittäin varhainen venäläisen avantgardin modernismin kokoelma. Joiltakin osiltaan antologia on varhainen myös koko Euroopan mittakaavassa, sillä Lindqvist on kääntänyt kokoelmaan sellaisia runoilijoita, joita on luettavissa vain vähän muillakaan kielillä. Lindqvistin Suomen oloissa melko poikkeukselliselta tuntuva uuden venäläisen, siis aikansa nykykirjallisuuden tuntemus, selittyy osin hänen suhteillaan Helsingin yliopiston kirjaston slaavilaiseen osastoon, jonka amanuenssina hän toimi vuosina 1902-1906. Slaavilainen osastohan oli autonomia-aikana vapaakappalekirjasto, johon toimitettiin suuri osa sekä Venäjällä että ulkomailla ilmestyneestä kirjallisuudesta. Mutta vain harva tiesi näiden kappaleiden olemassaolosta kirjaston ulkopuolella tai yliopistopiirien ulkopuolella. Tämän Songeri Rötte Schwarz-kokoelman taustalla on mitä todennäköisimmin sellainen Berliinissä ilmestynyt emigranttikustantamon Muislin julkaisema antologia kuin Poesia Bolshevisti 4 eli bolshevististen päivien runoutta, johon itse asiassa tämä Lindqvistin ruotsinuskokoelman alaotsikko, että urvaa ryska dikter from bolshevismens dagar ihan suoraan viittaa. Siinä on suunnilleen samat runoijat kuin tässä Lindqvistin antologiassa. Keskeisin ero on ehkä se, että Lindqvistillä on majakuski todella voimakkaasti mukana toisin kuin tässä berliiniläisantologiassa. No Lindqvistin kokoelman kärkenä Majakoskin lisäksi on kaksi muuta johtavaa modernistia, nimittäin Alexander Blok ja Sergei Jesenin. Ja tähän samaan trioon Blok, Majakoski ja Jesenin törmää myös lähes kaikissa muissa tuon ajan eurooppalaisissa käännösantologioissa. Sillä venäläisistä modernisteista juuri Blokia, Majakoskia ja Jeseniniä käännettiin ensimmäisenä johtaville eurooppalaisille kielille saksaksi, ranskaksi, englanniksi. Ja myös suomeksi juuri heitä julkaistiin ensimmäisenä. Olavi Paulaisen ja Yrjö Jylhän tekemät käännökset, jotka ilmestyivät vuonna 1928 elokuvalehdessä Paikka ja vuotta myöhemmin Paavolaisen kulttikokoelmaksi nousseessa esseeteoksessa Nykyaikaa etsimässä, oli tosi mitä ilmeisimmin tehty joko suoraan luojen saksanlaksista tai sitten vähintäänkin välikielen avustuksella. Mutta venäläisen avantgardekirjallisuuden suomenruotsalainen historia ja samalla siis sen suomalainen, ruotsalainen ja pohjoismainen historia alkaa kuitenkin jo Lindqvistin poikkeuksellista käännösantologiaa ja Paavolaisen maineikasta esseekokoelmaa aiemmin. Kyse on myös aika tavalla perifeerisemmästä hahmosta kuin maailmalla tuolloin laukanneesta Majakoskin, Blokin ja Jesenin kuuluisasta troikasta. Aivan ensimmäiset Suomessa ilmestyneet avantgardirunoiksi luettavat tekstit ovat nimittäin emigranttirunoja Igor Severjaninin tuotantoa. Igor Severjanin, oikealta nimeltään hän oli Igor Notarjov, oli dekadentin symbolismin ja futurismin rajapinnalla liikkunut runoilija. Hänen merkittävin kautensa sijoittui venäläisen avantgarden varhaisiin vuosiin 1910-luvulla. Venäläiseen kirjallisuushistoriaan hän on jäänyt ekofuturistisen suuntauksen perustajana sekä sinä runoilijana, joka käytti Venäjällä ensimmäisen kerran sanaa futurismi. Ekofuturistisen ryhmittymän keskeisiä esteettisiä periaatteita olivat urbaanin individualismin korostaminen, kaikenlaisen yhteiskunnallisen tematiikan vieroksunta ja erilaiset neologistiset, siis uudissanojen muodostamiseen liittyvät kokeilut. Severjanin irtautui ekofuturismista itse asiassa jo aika varhain ja siirtyi lähemmäs Majakovskin kubofuturistista ryhmittymään. Kuvaavasti hän kirjoitti vuonna 1911 ekofuturismin prologin ja ekofuturismin epilogin jo seuraavana vuonna 1912. Severjanin tunnetaan erityisesti uudissanoistaan, joiden merkitys on kuitenkin usein lähinnä dekoratiivinen,
Ylipäätään hän kirjoitti kokeellisista näkemyksistään huolimatta melkoisen perinteistä runoutta. Hänet kritisoitiin usein aiheiden banaaliudesta, mutta toisaalta hänen runojensa rytmiikka ja neologismi saivat myönteistä huomiota jo aikalaiskritiikissä. Vaikka Severjanin maine hiipui pian, 1910-luvun venäläisen runouden kentällä hän oli varsin valovoimainen ilmiö. Severjanin runoilijuutta luonnehtineen Jyrin kanssa vetoaminen laajoihin piireihin. Severjanin ystävä ja myöhemmin nobelisti Ivan Bunin toteaa muistelmissaan, että Severjania rakastivat paitsi kaikki lukiolaiset, opiskelijapojat ja tytöt sekä nuoret upseerit, myös monet kauppa-apulaiset, kätilöt, kauppamatkustajat ja kadetit. Severjania luettiin siis kaikissa yhteiskuntaluokissa, ja hän oli varsinkin nuorison suosiossa, ja aivan erityisesti nuorten naisten suosiossa. 1900-luvun alun Venäjällä vallitsi Oscar Wilde-buumi, ja Pietarin kirjalliset piirit kuhisivat Euroopan mainekkaamman dandyn jäljittelijöitä. No, kuten kuvasta näkyy, niin Severjaninin edellytykset Oscar Wilden imitointiin olivat poikkeuksellisen hyvät jo lähtökohtaisesti. Ja hän kyllä korosti tätä yhtennäköisyyttä kaikin keinoin ja teki kaikkensa ollakseen Venäjän Oscar Wilde numero yksi. Aivan erityisesti Severjanin tunnettiin runokonserteistaan, joissa hän puoliksi lausui, puoliksi lauloi runojaan. Severjanin ja muut futuristit järjestivät runokiertueita, eräänlaisia oman aikansa poetry slam-tapahtumia, joissa myös kilpailtiin ahkerasti. Tällä saralla Severjaninin suurin saavutus pieni täpärä voitto Majakovskista vuonna 1918. Ja voiton kunniaksi Severjanin runattiin runouden kuninkaaksi, ja tätä nimitystä hän käytti mielellään itsestään vielä 1920- ja 30-luvullakin. Vallankumouksen jälkeen Severjanin emigroitui Viroon ja asui suurimman osan loppuelämästään pienessä pohjoisvirolaisessa Toilan kalastajakylässä. Virossa asuessaan Severjanin jatkoi kyllä dekadenttien aiheiden parissa, mutta kirjoitti myös paljon luonto- ja rakkauslyriikkaa. Erityisen rakkaita aiheita hänelle olivat kotikylä Toilan rannat. Hän oli innokas kalastaja kaikesta Oscar Wilde-maisesta imakostaan huolimatta. Ja hänen pitkäaikainen vaimonsa Felissa Kruut, joka oli runoilija hänkin, oli paikallisen kalastajaperheen tytär. Kruut näkyy esimerkiksi tuolla ylhäällä olevassa kuvassa oikealla ikkunan ääressä Severjanin seurassa. Virossa asuessaan Severjanin loi myös tiiviit suhteet virolaisiin modernisteihin. Ja hänen vaikutuksensa voikin havaita esimerkiksi sellaisten virolaisten modernististen runoilijoiden kuin Henrik Vismakuun, Albert Kivikasin ja Valmar Adamsin tuotannossa tuossa vasemmalla olevassa itsestäni tosi hienossa kuvassa on Severjanin, Felissa Kruut ja Valmar Adams Orun puistossa siellä Toilan kylän lähellä. Emigraatioaikanaan Severjanin teki kiertueita myös ulkomaille yhdessä vaimonsa kanssa. He esiintyivät molemmat. Felissa taiteilijanimellä Arianna Isumbrunna ja tuossa alhaalla olevassa kuvassa pariskunta on juuri junalaiturilla Belgradissa 20-luvun lopussa kiertueellaan. Lokakuussa 1923 Severjanin ja Kruut vierailivat myös Helsingissä paikallisen venäläisen kauppiasyhdistyksen kutsumana ja esiintyivät kolmessa runoiltamassa. Tuossa näkyy kutsu tuohon poesiin Ahtoniin. Loputtoman itsevarma Severjan kirjoittaa iltamien jälkeen pitkäaikaiselle kirjeenvaihtotoverilleen Augusta Barabanovalle, joka asuu emigraatiossa Ruotsissa, että iltamat olivat suuri menestys, kuten aina. Jos sen sijaan uskoo helsinkiläisessä emigranttilehdessä Roskiin viestissä ilmestynyttä arvostelua, oli kuulijoilla saapunut paikalle melkoisen vähän. Olkoonkin, että arviossa todetaan kyllä, että Severjanin sai tämän pienehkön joukon totaalisesti palloihinsa. No jotain Severjanin
naisten miehen maineesta kertoo se, että itse asiassa tämän Ruskien viestilehden arvostelun kirjoittaja oli yksi Severjaninin pitkäaikaisista ihailijattarista vallankumouksen jälkeen Suomeen emigroitunut ja Keravalla asunut Anna Vorobjova. Tämä samainen Vorobjova oli koko Suomen vierailun varsinainen ruuhanainen. Severjanin liittyi Helsingissä viikon verran ja palasi lopulta kotiin Toilaan, aivan yhtä rahattomana kuin oli lähtenytkin. Kauppiasyhdistys maksoi kroonisessa rahapulassa olleelle runoilijoiden ylöspidon, ei lainkaan palkkiota, ja runoilijan mukaan Helsingissä asuminen oli järjettömän kallista, kuten hän kirjeessään Augusta Barabanvalle toteaa. Tämä Severjanin vierailu Suomeen huomioitiin myös paikallisessa lehdistössä. Esimerkiksi nykyisen Iltalehden edeltäjässä Iltalehdessä julkaistiin juttu Severjanin vierailusta otsikolla Severjanin Suomeen huutomerkki, mikä kertoo hänen tunnettuudestaan tuohon aikaan. Ja ei itse asiassa ole yllättävää, että Severjanin tunnittiin myös vuoden 1923 lokakuisessa Suomessa hyvin, sillä edellisenä syksynä hänen runojaan oli kääntänyt ruotsiksi peräti kaksi keskeistä suomenruotsalaista modernistirunoilijaa, nimittäin Jarl Hemmer ja Edith Söderblad. Tämä Jarl Hemmerin käännösantologia Lyriska över Settlingar sisältää sekä saksalaista että venäläistä runoutta. Pääpaino on vanhemmassa, pääosin romanttisessa lyriikassa ja uudemmasta venäläisestä runoudesta mukaan on mahtuneet vain varhaisemman vaiheen symbolistit Konstantin Valmont ja Valeri Priusson. Sekä tietysti dekadenttirunoilija Simon Knudson, joka oli Hemmerin oma suosikki, josta hän muun muassa teki pro-gradutyössä tänne Helsingin yliopistoon. Tämä Hemmerin Severjanin käännös, joka on Severjanin runosta Ruskaja, jonka Hemmer on kääntänyt kiinnostavasti otsikolla Morgon, edustaa myös runoilijan aistillista, eroottista luontorunoutta ja muodostaa aika luonnollisen jatkuman näistä symbolistirunoilijoista ja tästä dekadentista Natsunista uudempaan lyriikkaan. Jätän Hemmerin törkeästi tässä syrjään ja siirryn suoraan Severjanin käännöksiin, jotka Edith Söderblad teki. Söderblad on siinä mielessä venäläisen modernismin välittäjänä Suomeen erityisasemassa, että myös hänen omassa runoudessaan on nähty vaikutteita venäläistä symbolismista ja futurismista. Söderbladin kirjallisuuslehti Ultrassa ilmestyneet Severjanin käännökset, samoin kuin runoilijan samassa lehdessä ilmestynyt Severjanin runoja-esittely, ovat erityisen merkittäviä siksi, että kaksikielinen lehti tavoitti myös suomenkielisen lukijan. Söderbladin tekemistä Severjanin käännöksistä julkaistiin Ultrassa 2, runoilijan kenties kaikkein tunnetuin teksti Ouverture, eli Ouverture, sekä Inche-ballad, Azerova ja ballada. Totta puhuen, mä en tiedä mihin tuossa menee paino, Martti tai joku muu voi korjata. Tämä Azerova ja ballada, tämä Azerova on käsittääkseni yksi niistä uudissanoista, joita Severjanin harrasti, ja siksi on mahdotonta tietää, että mihin se paino siinä laskeutuu. Söderbladin tarkoituksena oli julkaista lehdessä kokonainen Severjanin sarja ja ainakin Severjanin Grinnansat 13 runon ruotsinnos tiedetäänkin valmistuneen, mutta se ei koskaan ilmestynyt painettuna. Söderblad tutustui Severjanin tuotantoon kouluaikoinaan Pietarissa. Ja juuri Pietarissa hän todennäköisesti myös kävi tämän runoiltamissa. Tästä hän mainitsee vuonna 1919 päivätyssä kirjeessään Hagar Kunssonille. Mahdollista on myös, että kyseessä oli yksi Severjanin monista Karjalan kannaksella järjestämistä runokonserteista. Söderblad ei suinkaan ollut ainoa saksankielisen koulunsa St. Petrischulen tytöistä,
joka tuolloin ihastui nuoren runoilijan aistilliseen varhaisjuriikkaan. Yleisestä Severianin innostuksesta kertovat muun muassa Söderbranin kahden koulutoverin tämän muistoalbumin jäljettömät Severianin runot. Severianin vaikutuksen voi halutessaan myös nähdä Söderbranin ainoassa venäjänkielisessä runossa nimeltä Tishina, hiljaisuus, joka perustuu samalla tavalla säkeiden väliseen toistoon kuin Severianin varhaiskauden lyriikka. No, Söderbranin suhteesta Severianiin voi ehkä kaikkein parhaiten lukea runoilijan Ultralehden toimittajalle, kirjailija ja esseisti Hagar Olssonille lähettämistä kirjeistä. Siitä huolimatta, että Severianin oli Söderbranin mukaan toistaiseksi korviaan myöten buduaareissa, kuten hän kirjeessään Olssonille toteaa, hän näki tämän Venäjän moderneimpana runoilijana ja omana venäläisenä vastineenaan. Ja niinpä Severianinilla oli keskeinen rooli Söderbranin vain osin kieliposkessa suunnittelemaa runouden maailmanvallankumousta toteutettaessa. Söderbran kirjoittaa näin. Minä haluaisin vangita elinäisiä sieluja. Minä olen yhtä mieltä Severianin kanssa, että jos lahjakkuus on vähän ikävä, niin se ei ole kylliksi nerokas. Igor Severianin on nykyisen Venäjän suurin lyrikko. Olen nähnyt hänet lausuntaillassa, en ole koskaan puhunut hänen kanssaan. Mutta hän on se, johon minä tunnen samankaltaista luottamusta kuin teihin, siis Olssonin. Hän on hyvin suuri voima ja olletikin valmis meidän aatteillemme. Mutta meidän pitää ensin kasvattaa hänet kunnolla. Hänellä on tingeltangelia käytöksessään, ei hän kykene huolehtimaan itsestään. Hänestä tulee sinulta Venäjään, hänessä me saamme kyllä jalkeille Venäjän hienoimmillaan. No se, että Söderbran näkee vuonna 1919 juuri Severianin niin voimakkaasti venäläisen uuden runouden poikkeusyksilönä, jonkinlaisena nietzscheläisenä hahmona, viittaa siihen, että hän ei enää 20-luvun vaihteessa ollut välttämättä erityisen hyvin perillä tuonaikaisen venäläisen nykykirjallisuuden kentästä, jolla jo telmivät uudet runouden kuninkaat. Kuten todettu, muualla Euroopassa käännettiin samaan aikaan Blokia, Majakovskia ja Jeseniniä, jotka selvästi muodostuvat modernistisen venäläisen runouden johtavan troikan 10-luvun lopulta alkaen. Tässä oli Kranin voimallinen innostus Severianiin liittyneen Severianin runouden tematiikkaan, jossa individualistinen kokemus ja luontosymboliikka yhdistyvät varsin samaan tapaan kuin Södergranilla itsellään. Molempien tekstissä nousee keskeiseksi erityisesti aurinko elämän metaforana, joka taas puolestaan on seikka, joka yhdistää sekä Södergranin että Severianin myös molempien lempirunoilijoihin kuuluvaan symbolisti Konstantin Valmon. Ja aivan varmasti tämä Söderbranin intohimoinen asenne Severianiin selittynyt osittain myös sillä, että tämä Severianin runous ja hänen tietoisen oskovaikunnan hahmonsa vetosi nimenomaan nuoriin naisiin. Ja olihan Söderbranin sellainen kaikesta lahjakkuudestaan ja sairaaloisuudestaan huolimatta. Mutta tuohon Ultran tekemisen käännösten aikaan syksyllä 1922 Söderbran on kyllä alkanut selvästi jo suuntautua poispäin Severianista ja kohti Rudolf Steinerin ajattelua, antroposofiaa ja myös mystistä filosofiaa. Siitä huolimatta hän lehteen kirjoittamassaan esittelyssä puolustaa edelleen intohimoisesti Severianin ja kriitikoita, jotka ovat nimittäneet tätä muun muassa dekadentiksi buduaariaivoksi ja rappion myrkkysieneksi. Itse asiassa juuri Hagar Olsson taisi käyttää näitä termiä. Vaikka tätä Söderbranin ylistystä ei voi väittää analyyttiseksi oikein millään mittarilla, niin siinä nousee silti esiin sellaisia seikkoja, näkemyksiä Severianin runouden lapsen omaisuudesta, jotka on usein nostettu esiin myöhemminkin Severianin kohdalla. Ja tämän lapsen omaisuuden Söderbran näkee nimenomaan suhteessa
Severjaaninin ensisijaiseen yleisöön. Söderman kirjoittaa Olssonille näin. Hän on verkonen lapsi. Hänessä on paljon tiedostamatonta viisautta. Hänen oikea yleisönsä on nuoriso. Suuton nuoriso, joka ei tiedä pahasta, joka haluaa rakastaa, hyväillä ja vangita auringonsäteen. Nuoriso, joka rakastaa elämää ja ruminusten niin halveksumaa kauneutta. Hänen kevytmielisyytensä on jumalallista. Hänessä on samaa sisäistä oikeudenmukaisuutta, joka antoi Ludwig Bayerilaisen rakentaa ihmeellisiä linnoja, vaikka kansa ei köyhyydessä. Hän parhain päin yrittää kaiken kääntää selvästi Olssonille. Sitten ihan muutama sana näistä itse käännöksistä. Tässä on Södergranin käännös Severjaaninin kuuluisasta Uvertyyrasta. Sitä on pidetty rytmillisesti onnistuneena, vaikka Södergran kääntääkin runon vapaamittaisena. Ja kirjassaan Ultraa toimittavalle Olssonille Södergran tuntuu selvästi tuntevan itsensä varmaksi sen alkutekstin, venäjänkielisen alkutekstin kanssa, kun taas hän pähkäilee jotenkin ruotsinkielisten ilmaisujen kanssa. Ne aiheuttaa hänelle päävaivaa. Tämä käännös on myös sisällöllisesti hyvin uskollinen alkutekstille. Ainoastaan Severjaaninin alkuperäistekstin lopussa oleva Nagasaki on Södergranilla muuttunut Tokioksi. Mahdollisesti runoilija ajatteli, että suomalaisen lukija helpompi identifioitua Japanin pääkaupunkiin. Tai sitten kyse on ihan rytmillisestä valinnasta. Näiden kääntämiensä runojen ja Severjaaninin runoesittelyn kuvitukseksi Södergran ehdotti oheista pilapiirteen niin näkemystä runoilijasta, mutta Olsson antoi kuvalle tosi tylyt pakit. Hänen oli ihan mahdotonta ymmärtää, että miksi Södergran haluaisi arvostamastaan runoilijasta näin siivottoman ja säädettömän kuvan julkaista, ja se ei koskaan päätynyt Ultraan. No, nämä Södergranin ruotsinnokset kiinnosti myös suomalaisia modernisteja. Ja erityisesti uudesta venäläisestä kulttuurista muutenkin kiinnostunut Olavi Paavolainen innostui Södergranin välityksellä Severjaanista. Ja hänellä oli tapana lausua juuri tuota Uvertyyraa Tulenkantekin illanvietoissa. Tietenkin Severjaanin soveltui mitä parhaiten kosmopolitin dändin paavolaisen kiinnostuksen kohteeksi. Ja tämä Södergranin käännös on mitä ilmeisimmin myös runoja Uno Failaan 1930 Tulenkantajat-lehteen tekemän Uvertyyran suomennoksen pohjana. Failan käännös on kyllä vähän Södergranin versiota vapaampi paitsi rytmiltään niin myös muilta valinnoiltaan, mutta pääosin käännökset on varsin samankaltaisia. Lopuksi voidaan siis todeta, että Södergran oli keskeisessä asemassa 10- ja 20-luvulla ympäri Eurooppaa mainetta niittäneen venäläisen modernistisen, erityisesti avantgarde-runouden rantautumisessa Suomeen. Ultrassa ilmestyneet hiukan perifeeriseksi muuttumassa olevan runoilija Severjaaninin käännökset ja runoilijaesittely ovat parhaisimmat Suomessa julkaistut venäläistä avantgardea käsittelevät tekstit. Mutta laajemmassa käännös- ja kirjallisuushistoriallisessa kontekstissa tarkasteltuna nämä Södergranin käännökset näyttäytyvät hiukan yllättävinä. Siinä missä muulla Euroopassa käännettiin yleensä ensimmäiseksi myös kirjallisuushistoriaan keskeisinä venäläisinä modernistina ja avantgarde-runoilijoina jääneitä Blokia, Jeseniniä ja Majakovskia, niin ensimmäinen Suomessa julkaistu avantgarde-runoilija oli venäläisen modernismin kannalta tarkasteltuna varsin vähäpätöinen, toilassa kalastajakylässä asunut virolaisemigrantti Igor Severjaanin. Eikä tämä runouden kuningas jäänyt elämään Suomen ja Venäjän välisissä kirjallisuussuhteissa sen pidempään, mutta
Ne champagne-analyysinsa koreilivat suomalaisissa kirjallisuuspiireissä läpi 20-luvun aina Söderbladin ja Hemmerin vuosikymmenen alun luotsinnoksista Uuno Kailaan suomennokseen vuonna 1930. Kiitos Pitti. Ja nyt sitten kysymyksiä kummalle illan esiintyjille on kahden. Missä määrin näitä luotsinnoksia näistä alkaruotsinnoista, tässä puhuit, niin käsiteltiinkö niitä missään lehdistössä? Vaikuttivatko niitä vai jäikö ne ihan näiden pienten kirjallisten piirien sisään? Joo, siis kyllä jonkin verrankin. Erityisesti sen Lindqvistin merkittävä antologia sai huomiota ajan ruotsinkielisessä lehdistössä. Ja itse asiassa juuri Howard Hughson kirjoitti siitäkin arvostelun. Kyllä niistä keskusteltiin ja niistä oltiin tietoisia myös suomenkielisellä puolella. Ja uskonkin, että näitä ruotsinnoksia lukivat myös suomalaiset, suomenkieliset modernista. Itse asiassa ainoa versio, mikä on tästä esitämistä, ei lukasta ole juuri sen turkkilaisen versio, mutta siitä ei ole mitään tolkua saanut. Sikäli täytyy ehkä yrittää tehdä jo uusi versio. Tietenkin tuosta Wolfgangin pyhästä hän on kirjoittanut paljonkin, mutta siitä on olemassa molemmakin eri kielillä ja muinaisessa kirjassa, joka on sosiologia ja Venäjä. Kauan loppuun myyty, mutta monessa muussa sen jälkeen myös. Nykyvaikutteita, siis se Grönqvisti siinä Everstimmässä, niin sehän on ihan suoraan niin kuin, sehän oli ihan suoraan niin kuin kirjo. Siinä mielessä hauska, mutta totta kai jos jotkin figuroivat lukemattomia kirjailijoiden taustalla, niin olen niitä kaikki kirjat. Siis jopa minulle itselleni niin ajatus myös joskin moniäänisyydestä on ollut tärkeä ajatus. Mä oikeastaan itse voisin kysyä Tintiltä, tiedätkö sinä, siis minulla on se käsitys, että siis todella sodan jälkeisen aikana siis monesta syystä niin neuvoston Liiton Venäjän kirjallisuus tuli toisin kuin viime kerralla oli puhetta, siis että Venäjä oli suljettu pois vanhusopien välisen aikana tai ainakin marginalisoitu. Mutta miten modernin Suomen 50-luvun modernismissa, oliko siinä Venäjässä? Että siis, että ilman muuta siis standardilaisessa Mäkelän piirissä ja niin edelleen, kun nehän niille ilman muuta niin kuin tämä kirjallisuus oli merkityksellistä. Miten modernismissa?
Siksi mä luulen, että Martti olisi tähän kyllä parempi vastaamaan, tai Pekka, mutta kyllä mä oon itse aina ollut aistivinani suomalaisessa modernismissa varsinkin niin kuin lyhyemmässä proosissa, esimerkiksi Chekhovin vaikutusta. Mun piti itse asiassa kertoa sellainen juttu, mä unohdin sen tuossa, kun keskityin niin paljon Dostojevskiin, että semmoinen tieteilijän kannalta niin kuin Chekhovilla on yksi kauhean nimi, siis se nimi on Musta munkki. Kuinka moni muistaa semmoisen? Iso novelli, siis todella tärkeä novelli. Siis siinä se ajatus on se, että siinä on siis tämmöinen tieteilijä, joka näkee sänkyisen laajalla istumassa, se on se mustan munkin. Ja aina kun se näkee sen munkin, niin se tuntee olevansa jotakin suurta ja tekevänsä jotakin todella merkityksellistä. Ja aina kun se musta munkin katoaa, niin sen elämä ikään kuin normalisoituu. Eli se sanoma on suunnilleen sellainen, että niin kun, jotta saisi jotain kunnollista aikaiseksi, niin täytyy uskaltaa seurustella sen mustan munkin kanssa. Mutta se on aika pelottava novelli. Olisin, kun Titti hiukan tuossa heitti palloa minulle vastaan tässä missionäärin venäläiset olivat taustavaikuttajina 50-luvun modernismissa, Chekhov oli monelle, siinä tiettyä vaikeasti, Chekhov oli monelle 50-luvun modernistille tärkeä kirjailija. Aika mielenkiintoista on se, että he joutuivat kylläkin läpi 50-luvun lukemaan Chekhovia, siis riipin raapin sieltä sun täältä, koska Chekhovin novellistiikka oli käännetty 20-luvulla sellaisiin erilaisiin pikkukokoelmiin, niin kuin naisia ja vaimoja väkeä ja venäläistä rakkautta ja niin poispäin, jossa oli tämmöistä näinä viitelukemiston kannetta, jotka keskittyivät näihin varhaisiin kepeisiin juttuihin yleensä, tai ainakin lyhytmuotoisiin juttuihin, että nämä laajemmat läpileikkaukset Chekhovin novellistiikasta, nehän ilmestyivät vasta 50-60-luvun vaihteessa, siis Söderströmiltä kaksiosainen valitut kertomukset, joka oli toivottanut Valentinkin Parski ja kääntynyt Juhani Konkka, ja sitten siis Ulla-Liisa Heinon suomentamana suuret kertomukset Otavasta, myös kaksosainen laitos, ja sen taas novellit oli valinnut minun isäni Tuomasana. Mutta kukaan näistä keskeisistä 50-luvun modernisteista ei henkilökohtaisesti osannut venäjää, että se on tietysti sitten semmoinen niin kuin rajoittava tekijä, siis semmoisessa siinä kuin omaehtoisessa kiinnostuksessa. Lisää kysymyksiä. Mä olisin kysynyt Tintiltä, ehkä minulta meni ohi korvia, mutta semmoinen ihan täydentävä pikkutieto, että siis kuinka paljon näitä, sä et tainnut sitä ihan suoraan sanoa, että kuinka paljon näitä Södergranin runoja Södergran käänsi, ja jäikö niitä siis myös pöytälaatikkoon, sä mainitsit, että tiedetään ainakin jostakin käännöstä, joka ei koskaan tullut. Joo, ihan tarkkaa lukumäärää ei ole tiedossa. Mutta siis muutamia viitisen tai seitsemisen runoa. Ja tosiaan aivan varma tieto on siitä, että Trinazatin käännös on valmistunut. Ja se taitaa itse asiassa olla luettavissakin tuolla Svestaliteratikuseenskaupetin arkistossa. Siis Igor Severjani, moniko teistä tiesi, kuka on Igor Severjani. Hän oli runoja, joka tunnettiin siis Suomessa 20-luvulla paljon paremmin kuin moni muu venäläinen modernisti hahmaantuvasta mannelista, mistä Pasternakin runoista ei silloin tiedetty vielä yhtään mitään.
ehkä jatkona, että muistelen, että neuvostoaikana niin kirjallisuuden harrastajat ja monet muutkin niin metsästi jotain Severianinin teoksia ja muita, mutta hänhän ei ollut virallisesti sillä lailla arvostettu. Johtoaikainen polkeen on ymmärtänyt ja kysyin siihen näiden, että tämä ei liity illan teemaan, mutta kuinka hänen arvostuksensa nyt nykyään hänellä on niitä mitään. Joo, Severianin, olet täällä oikein Severianin, ei neuvostoaikana ollut mitenkään arvostettu runoja. Mitenköhän mä kuvaisin Severianin asemaa nyt? Siis hänestä tehdään tutkimusta. Hän on vakavan tieteellisen kiinnostuksen kohteena. Erityisesti hänen runoissa rytmiikkaan ja neologismeja on tutkittu paljonkin. Mutta kyllä mä silti ajattelisin, että häntä pidetään enemmän niin kuin sellaisena kulttihahmona tai niin kuin camp-kirjallisuutena, jollakin lailla vähän sekundäärisenä hahmona. Mutta hän on kyllä hyvin kiehtova omasta mielestäni ja hänen niin kuin tuo elämän tarinansa on jotenkin semmoinen aika tietyllä tavalla tyypillinen sen ajan emigraatioon lähteneille venäläiskirjailijoille. Joo, ja mä olisin kysynyt vielä Markulta, kun mainitsit esitelmässä alkupuolella sen varhaisen, josta sitten kerroit, tämän varhaisen suomalaisten sosiologien vierailun Venäjälle Neuvostoliittoon, jossa et vielä itse ollut mukana, että mihin tämä suurin piirtein ajoittuu ja että mistä alkaen on ollut siis venäläisten ja suomalaisten sosiologien välillä tällaista siis niin kuin järjestetympää kanssakäymistä. Se ensimmäinen vierailu sijoittuu johonkin siihen 70-luvun. Puoliväliin, suurin piirtein 75 tai 76. Silloin niitä oli ensimmäisen kerran käytiin. Mä en tosiaan ollut vielä mukana, koska tämä semmoinen, kun kerron sen tarinan loppuun, niin tämä on pikkasen arveluttava tarina. Kerro ihmeessä. Kerron, että opiskelijoille oli professorina Lapissa, niin rassisten ei sanomaan mulle, kerroiksi sen tarina. Tämä ei olisi missään nimessä pitänyt noin varhaisessa vaiheessa opiskelijoille kertoa. Mutta se tapahtui niin paljon jälkeen, että mä uskon niin kertaa. Mutta se meni sillä tavalla, että kun oli ensin istuneet sen seminaarissa ja kuunnelleet esitelmää, niin sitten tietysti ne jostain aikana menikin ravintolaan. Ja ravintolan jälkeen tuli ulos ravintolasta tietysti suomalaisen tyyliin, kun täytyy hypätä, siinä antaa vielä vuottakelusminkin aikaa. Ja oli aikamoisessa vauhdissa ja sitten siinä oli takseja valmiina ja jokaisessa taksissa oli valmiina tyttö. Ja suomalaiset sosiaalit, niin kuin, ei mitään, nyt mentiin. Ja tyttö tuli autoihin ja sitten semmoinen taksiletka alkoi ajaa. Ajo kauas Moskovan ulkopuolella jonnekin Savisten teiden taakse jonnekin lähiöön, jossa sitten pantiin kapuilemaan ensin viidenteen kerrokseen ja sitten kun oli päässeet perille, niin ne oli suoraan kylkyyn. Ja sitten niitä alkoikin pelottaa. Alkoi pelottaa. Mitähän tästä nyt tulee ja mitä tämä on tietenkin niillä tytöillä oli, miten tästä nyt selvitään. Ja niin oli yritin sanoa, että täältä pitäisi päästä pois. Isänä, jotka oli ilmaantuneet sitten ne tyttöjen isäksi paikalle, totesi, että ei täältä nyt mihinkään lähetä. Nyt on tultu siihen tarkoitukseen, niin tultu, että täältä lähdetään vaan niin kuin sen jälkeen, kun asiat hoidetaan. Ja hän oli tosi hädissään ja kurkisteli, ryntäs parvekkeelle, kurkisteli alas parvekkeelta viides kerros, ei voi hypätä. Ja
sitten eräs kollega otti myöhemmin, että ansioittunut Venäjän tutkija otti välineleksi on syrjitsi ja sanoi, että jos ei meitä nyt päästetä pois täältä, niin minä pudotan tämän television. Ja sitten ne paikalliset tukot sanoivat, että se on, teillä täytyy kuitenkin maksaa. Sitten ne maksoi pitkän pennin. Sitten tarina jatkuu sillä tavalla, että turkulainen Timo Toivonen, joka oli siinä porukassa, niin se sanoi, että hän ei kestä tämmöistä häpeää. Minä kävelen Moskovaan. Kävelemään, kun sakistin peukkeet yli. Sitten sieltä tuli vähemmän, kun tuli armeijan autossa, niin tykki perässä. Se liittasi siihen. Tietysti venäläiset sotilaat pysäytti auton. Mikä mies täällä niin kuin yksi seippäilee, kun tuntunut tavalla kielellä. Se oli vaan osannut sanoa, että Kastinit Sakademi naukka. Sotilaat sanoi, että no me viedään siinä. Samanaikaisesti kun toiset oli tulleet niin lapsilla, kun on toivonut, että tiedetään, kun on hotellin piha. Siitä sitä alkaa. Tämähän kuulostaa aina ehdottomasti ylittämättömältä tämän hetkeltä siis venäläis-suomalaisessa sosiologisten suhteiden historiassa, että mies, joka on lähtenyt, turkulainen mies, joka on lähtenyt kantamaan häpeäänsä siis kohti Moskovaa, niin tulee siis niin kuin tykin lavetilla perinteisiin paljon tarinat päin. Onko lisää kysymys? Siinä tapauksessa me toteamme, että tämä oli Sovetias